Moi kaikki! Mä ajattelin tehdä tämmösen pienen höpöttelyvideon, koska mulle ei oikeastaan mitään asiaa, mistä mä tekisin isomman postauksen blogiin, mutta mä kuitenkin musta tuntuu, että mä haluan päivittää blogia taas. Tosiaan, nyt mä tulin just koulusta, söin välipalaksi jäädytettyä banaania. Mä en ole koskaan ennen testannut sitä, mutta siis se on aivan älyttömän hyvää. Eli siis laitatte banaanipalasia paasterasiaan ja pakkasia muutamaksi tunniksi. Ja siitä tulee niinku banaanijäätelöä, että se on ihan älyttömän hyvää ja raikasta. Myös pakastetut viinirypäät on hyviä. Ja tosiaan tuolla on aivan ihana ilma. Siellä aurinko paistaa, melkein 10 astetta lämmintä. Tiet on sulat, joki on sulanut. Tuntuu ihan niinku keväältä, että mä en voi uskoa, että vihdoinkin tää talvi on ohi. Tai no, toivottavasti ei tule takatalvea, mutta että vihdoinkin on niinku kylmät säät ohi. Ja mä odotan ihan hirveästi sitä, että tulee kesää, koska kesästä tulee yksinkertaisesti aivan paras. Mä kävin eilen tosiaan lenkillä. Mä kävelin semmoset, oiskohan ollut 6 kilsaa. Kuuntelin musiikkia. Musta on paljon kivempi lenkkeä silleen, että kuuntelen musiikkia, koska silloin se ei ole niin tylsää. Ja sit tässä on tapahtumassa kaikkea kivaa. Esim. Viikonloppuna mä näin yhtä ihmistä ekaa kertaa ikinä. Mä oon tutustuttu netissä ja sitten nyt on tosiaan eka tapaaminen tulossa. Mä oon jännittää aika paljon, mutta saa nähdä miten se menee. Pitää vaan muista olla oma itsensä. Ja siitäkin mä tuun ehkä päivittelemään on blogiin, saa nähdä. Ja tosiaan meillä on alkamassa koeviikko. Nyt 1,5 viikon päästä, että siihenkin pitäisi alkaa valmistautua. Mulla on onneksi tosi helppoja aineita, että tuun sinänsä pääsemään helpommalla. Mutta kuitenkin on niihin kokeisiin pakko lukkea, koska en sitä muuten selviä. Toivon vaan, että pääsen kaikista läpi. Ja mä oon nyt alkanut miettiä kauheasti kaikkia jatko-opiskelusuunnitelmia, vaikka ne onkin aika hamaassa tulevaisuudessa, mutta mä tosiaan haluaisin olla varmaan toimintaterapeutti tai lastenhoitaja, koska ne kuulostaa semmoilta kivoilta ammatilta. Mä rakastan lapsia ja sitten tykkää olla niiden kanssa ja sitten toi toimintaterapeutti sen takia, että mä haluan auttaa ihmisiä ja mulla on ollut itselle sitä toimintaterapiasta hyötyä, niin sitten mä voisin kokea, että mä voisin auttaa niinku samassa tilanteessa olevia tai olleita. Ja tosiaan tänään me mennään perheen kanssa johonkin semmoiseen sirkusesitykseen tai johonkin teatteriesitykseen, mä en ole oikein varma. Musta on ihan kiva päästä katsomaan jotain kulttuurijuttuja, koska mä tykkään taiteesta. Ja mulla ei oikeastaan mitään hajua, että millään se esitys tulee olemaan, mutta sen näkee sitten. Ja tosiaan ei mulla oikeastaan muuta ollut. Ajattelin vaan tehdä tämmösen turhanpäiväisen höpöttelyvideon, koska isompaa postassa ei nyt muutamaan päivään tulossa. Nauttikaa keväästä. Moikka!